Kattokaa, tässä olisi niinku omena tosiaan. Tässä on niinku omena, näettekö? Mä oon nyt syönyt omenoita yhden vuorokaudessa. Mä oon viikon verran tässä on omenoita syönyt yksi kappale vuorokaudessa. Ja kuulin juttu, että omena päivässä pitää terveenä, mutta on kyllä aika vitun sairas olo edelleenkin. Mut ei haittaa. Silloin kun on keinot vähissä, niin käytetään nämä viimeisetkin keinot. Mut ei, ainakin ruokavalio ei kunnos. Itse asiassa aika hyvääkin jääkaapista, ei siinä. Tämmönä päivässä pitää terveenä. Näin se vaan menee. On kyllä aika sairas olo, mut ruokavalio-asiat on kunnossa. Ei voi sanoa, että kun mä yrittäis